Hyvää päivää taas katsojat, se on Tupu täällä uuden videon parissa ja tällä hetkellä muuten kuvaan tismalleen samaan aikaan kun teen tätä. Ja siis tässä on semmonen hauska peli, nimeltä, mitä on? York.io, me voin laittaa tähän peliin linkin tuonne deskiin, mutta tässä videossa olisi tarkoitus puhua parista asiasta, joita tässä lähiaikoina on käynyt, ja niiden pohjalta sitten niinku tehdä jotain. En ole sit ihan varma mitä, yritän katsoa, että missä olisi hyvä paikka, mutta luultavasti laitan vaan tämän minun tukikohdan keskelle. Minä en selitä tästä pelistä nyt itsessään niinku varmaan mitään, mutta joo. Niin kuin tämä on peli, joka löytyy selaimesta, voitte itse pelata vaikka tutoriaalin läpi tai jotakin muuta. Niin, joo, ei kai tässä sitten muuta, että aloitetaan video ja siis Tsavast on omassa Discordissaan ilmoittanut asiasta, mitä hänelle on käynyt. Eli siis Tsavast on joutunut auto-onnettomuuteen ja kuulin tästä siis erittäin myöhään yöllä. Ja siis, mitä mie tiedän, niin Tsavast on täysin kunnossa ja siis mun täytyy kuvata Tsavastin kanssa videoaiheesta, koska mä haluan sanoa Tsavastille pari asiaa niin kuin kasvotus, tai no siis puhelussa, koska siis tuo ei tietenkään ole millään tavalla hyvä asia, ja että niin kuin mä haluan keskustella Tsavastin kanssa tästä asiasta silleen, että työkin kuulette mun ajatukset siitä aiheesta, mutta tässä voin jo sanoa, että niin kuin oon itekin vähän järkyttynyt asiasta ja huolissani Tsavastin puolesta, mutta mitä minä olen saanut selville, niin siis Tsavast on katsottu läpi ja muuta, että siis Tsavast varmaan osaa kertoa itse tarkemmin näistä asioista. Ja varmaan onkin kertonut, minä olen varma, että Tsavast kai julkaisi uuden video, jossa se kertoo näistä asioista, niin siis joo. Eli minä tulen juttelemaan Tsavastin kanssa aiheesta tulevaisuudessa sille, että työkin kuulette siitä, että ei ole mitään hätää sen kannalta. Eli käsittääkseni Tsavast on tällä hetkellä täysin turvassa ja niin kuin sinällänsä on erittäin iloinen siitä, että Tsavast on kunnossa, koska siis tuommoinen on oikeasti aika pysäyttävää, kun tuollaista tapahtuu etenkin henkilölle, jonka suht hyvin tunnet. Toki on pelannut Tsavastin kanssa vaan Minecraftia, en ole koskaan nähnyt oikeassa elämässä, mutta silti niin kuin kuulostaa hyvin pahalle ja vähän on ollut kauhuissani Tsavastin puolesta ja toivon, että Tsavastille ei käy jatkossa mitään samanlaista, koska siis tuo kuulostaa aika vakavalle ja pelottavalle asialle. Ja niin se varmaan onkin, koska siis Tsavast on itse kertonut, että sille on meinannut käydä vähän huonosti siinä, mutta onneksi sitten loppujen lopuksi selvisi siitä täysin kunnossa. Mutta siitä aiheesta myöhemmin. Mie veikkaan, että se asia selvitetään tarpeen tullen niin kuin paremmin teidänkin katsojien kuulle ja niin edelleen. Mutta se ei ole nyt se niin kuin, se on totta kai tärkeä asia, mutta niin kuin, meidän ei pidä takertua siihen nyt liikaa. Niin kuin, toivon, että ihmiset ymmärtää, että niin kuin, välitän Tsavastista erittäin paljon. Kun keskellä yötä kuulin, että näin on käynyt, niin juttelin Tsavastin kanssa siinä tovin ja niin varmisti, että Tsavastilla on kaikki hyvin ja niin edelleen. Että siis tämä on minulle niin Tsavastin kannalta niin tämä on semmoinen asia, että niin kuin, olen huolissani hänestä. Että se ei ole sellaista, että minä en välittäisi Tsavastista tai mitään muuta. Mutta niin kuin, sen asian kohdalta jutellaan sitten aikanaan, kun sille on tarvetta. Ja mennään nyt muihin asioihin. Sitä yritin tässä vaan sanoa, että yritän nyt myös varmistaa, että ihmiset ei saa väärää käsitystä mitään, koska kyseessä on kuitenkin aika vakava aihe. Mutta joo, tosiaan, noin kävi Tsavastille, ja sitten muina aiheina, mistä minä haluan puhua, on siis se, että niin kun minä olen miettinyt, että minä aloitan kuvaamaan luultavasti tuota Motimaan joulukalenteria. Minä en tänään voi antaa sitä ekaa luukkua, koska siis mun äitin koneella, me joudun pelata tätä siis mun äidin koneella, me saan talveksi koneeni takaisin tuolta paikasta, missä mä opiskelen, ja siis, joo,
Niin kun, että mulla on kuitenkin oma kone, mä pääsen taas viikonlopun jälkeen pelaa sillä koneella, ja sitten asiat muuttuu kyllä hyvin, ja mä saan niin kun sen koneen kuntoon tänne ja muuta, että siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta mä en pysty niin kun kuvaa esimerkiksi ensi viikon keskiviikosta eteenpäin Minecraftia, ennen kuin sitten tulee taas niin kun, perjantai, ei kun siis sunnuntai ja niin edelleen, blä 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 blä. Mutta joo, eli siis niin kun mä rupean kuvaamaan, motimaan tuota juttua, mutta niin kun jos joku nyt saattaa ruveta miettimään, että tupa ja hei, siitähän tulee kauhean epäreilua, kun sä tuut sinne niin kun vähän kokeneempana YouTubettajana tekemään sitä, kun siitä on luvattu palkinto sille, kuka tekee parhaan Let's Play-sarjan, niin siis mä en aio osallistua siihen kilpailuun, vaan niin kun jätän sen sitten muille, että mie en niin kuin ota sitä palkintoa vastaan itselleni millään tavalla, että joku muu saa minun puolesta. Niin kuin, että mie en halua ottaa osaa sen kilpailun, koska koen, että se saattaisi olla hieman epäreilua, niin kuin ainakin joltakin osin. Eli joo, mie mietin, että mie teen sitä silleen, että siitä tulee video, ja sitten niin kuin, mitä mie on nyt sanomassa, vähän jäätää tällä hetkellä, sisällä on aika kuuma, mutta siis siitä aiheesta tulee niin kuin videoita silleen, että aina kun me pystyn kuvaamaan sitä, niin me teen siitä jaksoja, niin kuin joulukalenteria, ja sitten niin kuin julkaisen ne, mutta siinä samalla tulee myös joka päivä luultavasti, ainakin aina silloin tällöin tulee toinenkin video siihen samaan aiheeseen liittyen. Ei samaan aiheeseen, vaan eri aiheeseen liittyen. Eli siis me kuvaan joulukalenteria ja siinä samalla kuvaan muita videoita. Onpa tätä nyt hankala selittää. Mulla on oikeasti vähän kuuma ja tuntuu myös itse vähän oudolle, koska tässä on nyt tapahtunut kaikkea. Ja se vaatii sitten omaa ajatteluaikaa, niin kuin niiden asioiden katsominen. Että joo, olisin tänään kuvannut luultavasti lisää hurmosta tai jotakin muuta, mutta en tällä hetkellä pysty kuvaamaan. Joten tilanne on mikä on. Et mä halusin kuitenkin kuvata, mutta mä nyt pystyn tekemään sitä. Ja joo. Mä oon myös huomannut, että mun niin kuin, kanava on kasvanut suhteellisen paljon kuukauden aikana. Siis 2000 tilaajaa kuukaudessa. Siis se on suhteellisen pelottavan suuri määrä, koska mulla meni yli vuosi alun perin saavuttaa se, ja nyt minä saisin kuukaudessa. Ja nyt se on taas vähän rauhoittunut se kasvu, että se ei ole niin nopeeta taas, niin se tuntuu vaan vähän jännälle, ja niin kuin minä olen erittäin kiitollinen siitä kaikesta. Ja välillä minä mietin, että ansaitsenko minä todella tämän kaiken, mitä minä olen saanut, ja niin edelleen. Mutta se niin kuin pitää vaan ottaa kiitollisuutena ja kiitollisena vastaan, ilman että siitä tekee mitään isoa numeroa. Ja minä olen todella kiitollinen niin kuin ylipäätään kaikesta siitä, mitä on tapahtunut. Ja minä olen myös yrittänyt katsoa nyt sitä, että kenenkään minä kuvaisin sen niin kuin katsojien kanssa kuvattavan videon. Siitä ei ole vielä täyttä varmuutta. Mutta saa sitten loppujen lopuksi nähdä. Saanko tätä zoomattua? Nähtävästi ei. Tai saa jollakin tavalla, mutta minä en osaa. Mutta joo. Asioita on tapahtunut, vähän outoja ja hulluja asioita, että saa nähdä, miten sitten loppujen lopuksi menee, ja näissä luultavasti kestää selvittää aika pitkään ja niin edelleen. Ja joo, aika villiä meno on ollut, ja meno on välttämättä täysin varma, että pystyykö me selittämään kaikkea nyt tässä täysin järkevästi, ja mistä minun pitäisi puhua tässä ja niin edelleen, mutta joulu lähestyy, ja joo, minulla pitäisi tulla huomenna joku video varmaan johonkin tarinaan liittyen tai jotakin muuta niistä rottaparatiisista, mutta saa sitten nähdä, miten se loppujen lopuksi menee. Että minä haluaisin tehdä sen, mutta sitten toisaalta, riittääkö minulla aika ja muuta, että joo, pitää katsoa noita asioita ja mitä minä menin tekemään. Ei noin. Minä nyt sotken tämän pelin ihan sekasi itse tällä hetkellä. Mun piti tehdä jotakin täysin muuta, mitä mä nyt tässä tein, mutta joo. Mä oon itsekin vähän väsynyt ja vähän niinku sekasi ja ajatus ei kulje kovin hyvin, koska mulla on kuuma ja muuta ja niin edelleen. Et mun pitää nyt varmaan mennä juomaan vettä ja katsoa, että mulla on itsellä kaikki hyvin.
ja niin edelleen, mutta Tsavastin kanssa minun pitää ehdottomasti jutella näistä aiheista, ja niin kuin Tsavast on miettinyt YouTubettamisen lopettamista ja muuta, niin minä haluan puhua Tsavastin kanssa tästä aiheesta silleen, että Tsavast niin kuin on minunkaan videossa, koska minä haluan, että työkin kuulette sen aiheen ja minun oman mielipiteen siinä samalla, kun Tsavast kuulee sen. Että sitä ei tarvitse ruveta tekemään miljoonaa eri videoa ja se ei mene kauhean sekaiseksi. Mutta joo, en ole varma, että onko minä selittänyt kaiken nyt tarpeeksi hyvin tai jotain muuta, mutta siis lyhyesti Tsavastille kävi vähän huonosti ja niin kun olen huolissani hänestä ja toivotan, että kaikki menee Tsavastille hyvin. Täytyy keskustella siitä Tsavastin kanssa jossakin vaiheessa paremmin. Me toivon, että Tsavastilla on kaikki hyvin ja käsittääkseni Tsavastilla on kaikki tosi niin kun hyvässä mallissa tällä hetkellä, että siinä ei ole mitään huolta ja niin edelleen. Ja niin tuun tekemään Motimaan joulukalenterista Let's Playtä siinä samassa. Niin kun, et mie teen joulukalenterin Let's Playtä ja sitten mie teen siinä samalla joitakin videoita. Jos tää video oli vähän outo, niin olen pahoillani. Mulla on vähän outo olo tällä hetkellä tästä kaikesta, mitä on tapahtunut, ja toivon, että monet ymmärtää sen. Ja mitä mie on itse myös huomannut, siis sen mukana, mitä niin kun NS-suositumpi, mitä minusta on tullut, miehän on siis oikeesti niin kun pikku YouTubetteen verrattuna kaikkeen, että niin kuin faktat faktoina, olen pieni YouTubettaja ja varmaan pysyn sellaisena aika pitkään, koska ei Minecraftilla oikeasti ruveta mitään niin kuin kuuluisuuksia harrastamaan tai muuta, enkä mistä edes halua, koska tämä on vaan harrastus ja mä tykkään tästä tällaisena. Et saa nähdä, mihin elämä sitten loppujen lopuksi vie ja niin edelleen, mutta se ei ole tällä hetkellä kauhean niin kuin se asia, mistä pitäisi jutella tai muuta. Ja me saan tähän mainoksen nähtävästi. Lähdes pois, kiitos, noin. Ja joo, että kaikki on tällä hetkellä omasta puolestani hyvin. Ja me toivon, että teillä tulee olemaan mahtava joulukuu. Ja niin kuin se on lähinnä se asia, josta minä haluan toivoa kaikille hyvää joulua ja niin edelleen, että minulle on myös tullut pari ihmistä, keitä on kiusattu puhumaan, niin siis ihmeessä, jos teillä on jotakin mieltä painavaa, niin tulkaa puhumaan minulle. Minulla on suht hyvin nyt aikaa, ja minunkin on käynyt elämässä vähän läpi asioita ja päättänyt ryhdistäytyä monissa asioissa, niin että ihmeessä tulkaa puhumaan, jos teillä on jotakin, joka on mielen päällä, koska minä haluan puhua teille, koska siis te olette antanut minulle ihan järkyttävästi, niin minä haluan myös antaa teille takaisin. Minä välttämättä pysty pelaamaan aina kaikkien kanssa, ja siihen on niin kuin omat henkilökohtaiset syyni, miksi minä en aina pysty pelaamaan kaikkien kanssa samaan aikaan, mutta joo. Minulla on myös pieniä talvisuunnitelmia, mitä minä olen miettinyt, että minä voisin tehdä katsojien kanssa, ja sieltä tulee ötököitä läpi seinistä. Se syö tuon. Ja minä laitan tuohon ja laitan seinän takaisin, ja päivitä seinät, että ne ei tule läpi. Mutta joo, toivottavasti tästä nyt sai jotakin selkoa. Tsavastilla asiat silleen, että minun pitää keskustella siitä Tsavastin kanssa vielä varmasti enemmän. Motimaasta tulee joulukalenteria heti, kun minä pystyn, koska täällä minun äitinkoneella ei oikein pysty kuvaamaan niitä videoita sillä tavalla, kun minä haluaisin. Minä olen tehnyt vähän asioita niin kuin tuolleen, niin kuin miettinyt oman elämän asioita ja tullut hyvään lopputulokseen niiden kanssa ja olen tyytyväinen ainakin elämään omalta osin ja kaikki on minulla hyvin, niin me toivon, että teilläkin on ja että tulkaa ihmeessä puhumaan, jos siltä tuntuu. Nähdään ensi videossa. Me toivon, että teillä on hyvää aikaa olla olemassa ja joo, nähdään ensi videossa. Kiitos teille, että katsoitte videon. Moikka!